Voi ei! Mitä täällä tapahtuu? Tämä on oikea paikka, mutta... Mitä? Oh, hiljaa niin. Ja sit kun mä tuun sun luo, niin puhun niin. Kaikki on tuhoutunut. Mun pitää löytää Jemi. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Pitää hakea vaan Mäkkätiltä vähän ruokaa. Moi, kuka sä oot? En mä tiedä, mä näin sen viimeksi padipäivää sitten ehkä. Ai se vessassa. Mikä toi on? Jätti avaruusalus. Joo. Joo. Mä menen etsimään Jemiä. Mä menen kattoo sen talolla. Kai mä luulen, että mä oon oikeassa paikassa, mutta ei tää voi pitää paikkaansa. Ei. Jemin talo. Se on tuhoutunut kokonaan. Niin. Nyt meidän pitää selvitä yksin. Meidän pitää päästä pois täältä. Tiedätkö, sä oot saattanut asua täällä vähän pidempään, kun mä muutin vasta padipäivää sitten, niin... Tiedätkö... Joo, mutta... Niin, tiedätkö, onko tässä kaupungissa lentokenttä? Mä löysin täältä TNT:n. Mä melkein kuolin. Hei, mutta miten me päästään sinne? Sinne ei ilmeisesti pääse. Mä tiedän, ehkä me tuolta isosta valkoisesta kerrostalosta sen katon tuolta päältä nähdään jotain paikkaa. Mä menen toiselta puolelta. Täällä on Jemin rakennukset Oy. Katsotaan, onko se täällä. Ei. Tää on niin. Tää on varmaan suljettu. Tää on ylläkäytös. Ei!
Ai! Oi ei! Joku käyttää voimaa! Oi ei, se kuoli. Nyt mun pitää päästä yksin pois täältä. Minä kuulen hänen äänensä. No.